Tässä on nyt kananmunaa, niin ajattelin sit samalla lämmöllä. Elikkä jos mä nyt laitan tuon jauhelihan tuohon, se oli tosi jonkun aikaa nyt lämpenemässä ensiksi niinku puoli tuntia. Se on tosi suositeltu aika, että se on lämpimässä, siis sekä chillaa huoneen lämmössä. Ei ole niin justi, mutta ehkä niinku on pikkusen maukkaampaa silloin jostain syystä. Mä laitan ihan kutoselle. Eli antaa se nyt chillaa tossa jonkun aikaa, että se paistuu. Ekaksi toinen puoli. Sitten mä flippaan se tosta noin. Palataan. Yeah, so just right now I'm gonna flip it. Ei kun vittu niin, mä flippaan tää. Mitä mä laitan tää? Mä koitan. Noin. Sitten mä niinku käännän tätä pannua näin. Mä en tiedä näettekö nyt vähän niinku käännä. Pitää olla vahva ranne tässä näin. Vittu mä en tiedä kuuleeko tästä. Okei, mutta pitää olla vahva ranne. Ja sit ui vittu vähän kuuma. Varokaa ettei sormet osu sit tähän. Varokaa. Niin tää nyt on vähän jo hajonnut valmiiksi. Mut sit niinku tunkee se pikkuhiljaa hivuttaa tonne alle. Niinku seinämään vaste. Sitten just vähän niinku kääntää tätä pikkusen näin. Tää nyt ehkä feilaa, mut koitetaan. Sitten niinku, joo. No niin, se meni siinä. Ei maha mitään. Koitetaan flippaa tää yksi tästä edes. Kertokaa oikeesti parempi kikka tähän ehkä pitäisi opiskella, mutta tää on mun kikka nyt. Mä flippasin tosta noin jotenkin noin. Siis vittu tää on kyllä ihan hankala. Sori kun taas kiroilee, mutta ei mä mitään. Noin. No niin, nyt on osittain flipattu noin. Ja laitetaan paistumaan. Onpas kyllä vähän hankalaa tää. Mä en tiedä, onko tässä mitään viihdearvoa. Ainakin mulle tää on itelle hauskaa. Mä laitoin siksi aikaa tosiaan se nyt rasvahan siinä aina. Niin sit kun ennen kuin mä tein ton, mä laitoin tyyliin ykköselle tai kakkoselle. Sit mä otin sen siksi aikaa tähän näin. Niinku pois kuumat levyltä. Ettei se niinku roiskus sieltä. Se on vähän vittumas kun se roiskuu sieltä ranteella. Sori taas. En mä tiedä, ei mulla ole mainoksia, niin ei mua kiinnosta toi kiroilu. Mutta jos se roiskii sieltä just ranteelle, ei oo kiva juttu. Tai no, on se tavallaan kiva juttu, jos kivusta tykkää. Niin no joo, mä annan se nyt olla siinä taas jonkun aikaa. Et se niinku... Ootas, mä tosta. Toi niinku ruskistuu. Vähän niinku... Jos näkee eroa. Jotkohan nyt vetää ihan lihaa raakana, mutta tätä jauhelihaa... Tää kyllä pitää oikeesti paistaa kunnolla. Tää on niinku mun käsitys. Tää pitää paistaa kunnolla. Joo, palella.